otsikosta huomasi, että tää on Power of Make. Mulla on täällä niin kun kasvovesi ja kasvorasva, jotka mä aina laitan ennen kuin mä rupean meikkaa. Eli ensin mä pesän mun kasvot tällaisella Cornierin Michael Gleason Water. Siis mä en osaa lausua näitä yhtään, mut tällainen. Ja tää on ostettu Sokokselta. Ja samoin tää rasvakin on ostettu Sokokselta. Näillä mä pesen mun kasvot. Ja sitten niin mä ostin itselleni tosiaan tämän paletin, joka näkyy mun ekassa luukussa. Jos te ette ole vielä kattonut mun ekaa luukkuu, niin tilatkaa mun kanava, niin sitten pääsette katsomaan nämä kaikki luukut. Tässä on tää paletti. Sitten mulla on vielä 3 eri sidelintä, joita mä käytän. Nääkin on Nyxin. Ja sitten on ripsiväri ja peitevoide. Eiköhän vaan mennä videoon. Elikkä mä oon jo siis pessy mun kasvot ja laittanut tätä rasvaa mun naamaa, joten näitä ei tarvi enää. Nyt laitetaan ensin meikkipohja. Taputellaan vaan tätä meikkisientä tänne peitevoiteeseen. Ja sitten vaan ruvetaan levittää. Mä aloitan aina eka tästä silmän aluksesta, koska mulla on aina nää tosi tummat. Nyt mun meikkipohja on valmis ja sitten laitetaan ripsiväri. Ripsivärinä mä käytän tällaista, mä en tiedä minkä merkkinen tää on. Siis tää on ostettu Stockmannilta, tää on L'Orealin nähtävästi. Sitten laitetaan kontouri ja siinä mä käytän tätä vaaleampaa väriä. Sitten laitetaan highlighteri ja siinä mä käytän tätä väriä. Sitten mä vielä laitan vähän nenän päähän sitä. Ei! Aloitetaan silleen, että laitetaan tätä valkoista tänne alkuun. Ja sitten laitetaan tätä tällaista hopeeta tai tällaista ruskeeta tähän päätyyn. Laitetaan tuota kultasta vielä tuohon niin kuin tänne. Ja tätä valkoista vielä sitten tähän. Noin. Sitten tähän vielä kulmat. Siinä kulmissa mä käytän tätä vaaleampaa sävyä, kun tässä on tää tummempi. Toivottavasti sä tykkäsit tästä videosta. Jos tykkäsit, niin laita peukut ylös. Ja me nähdään ensi videossa. Moi moi!